yleisönsä edessä. 2 vuotta sitten täällä Indy 500 kilpailu voittanut kolumbialainen ja pikkuhiljaa odotellaan punaisia valoja. Sieltä ne tulevat. Ja Mika Häkkinen siis 4. lähtöpaikalla. Hän on kuva vasemmassa reunassa. On siinä Rob Schumacherin perässä. Minkälaisen startin saa Williams Tallin kuljettajan? Ja minkälaisen startin saa Mika Häkkinen ja Kimi Räikkönen tuolla vähän keskivaiheella? Kyllä Schumacher ottaa tuon paikkansa. Schumacher ottaa paikkansa ja saa... Häkkinen tällä hetkellä viidentenä. Häkkinen saa vähän huonomman startin, kun kaadetaan tuonne ensimmäiseen mutkaan. Mika ei pystynyt pitämään paikkansa. Montoya sen sijaan lähtee mukavasti siitä Schumacherin perästä ja ottaa kakkostilan. Ja Ralf Schumacher putoaa näin kolmanneksi. Ja nyt tämä taistelu on täydessä käynnissä. Siinä on Rubens Barrin kello myöskin lähtenyt hyvin. Ja Jenson Button, kävikö Kimi Räikkösen kanssa siinä taistelua vai oliko Nick Heidfeld? Jos se oli Kimi, niin Kimi sai erittäin hyvän lähdön. Sauberit ovat peräkkäin. Kyllä, Räikkönen on lähtenyt kuin tykin suusta tuolta ruudusta numero 11. Ja toivomme tietysti, että Kimi jatkaa tuolla samalla vauhdilla. Kimi on 9. Nick Heidfeld 8. Eli ihan hyvä startti Kimiltä. 2 pykälää ylöspäin. Heidfeld sen sijaan sai surkean startin. David Coulthard on 6. Siinä Mika Häkkisen perässä. Eli 3 kärkitallin autot nyt 6 parhaan joukossa. Eli tilanne ikään kuin normalisoitui kertaheitolla. Erittäin hyvin onnistunut lähtö ja se on ehkä kaikista tärkeintä, kaikki pääsivät mukaan kierroksille. Nyt lähtee Rubens Barrin kello hakemaan tuota ohituspaikkaa mahdollisesti. Montoyasta saa tuon imun, josta kovasti ollaan puhuttu koko aika tällä suorella osuudella, tällä nopealla osuudella tuo imuhyöty. Se on erittäin suuri ja samalla nähdään kuinka Nick Heidfeld lähtee ohittamaan Jarno Trullia. Ja siinä on myöskin Kimi samassa nipussa ja nyt mennään 3 rinnan tuolle paikkaan. Ja tästä ei voi seurata kuin valitettavasti se, että Kimin etuspoileri, etusiipi hajoaa. Kyllä. Voi murheellinen. Tämä on murheellinen tilanne, erittäin murheellinen tilanne. Harmin paikka. Räikkönen oli siellä sämpylässä puun ja kuoren välissä ja siinä ei auta yhtään mikään. Siellä jää yksi kuljettajista, oliko se Alonso, joka jää paikalle vai kuka näistä näytti sillä, että hän ei käyttänyt traction controlia ollenkaan, vaan yritti lähteä normaali lähtöä. Ja tuleeko tuolla kummempia osumia tuolla keskivaiheella? Kyllä siellä ihme ja kumma kuljettajat saavat nuo autonsa sopimaan jokainen tuo omaan paikkaansa. Ja tässä nähdään, kuinka Ralf Schumacher jää paikalle ja tästä lähtee Michael Schumacher ja saa peräänsä näin Montoyan, joka edelleen on kilpailussa toisena. Montoya itse asiassa sai erittäin hyvän lähdön. Ja Michael Schumacher joutuu peittelemään tuonne, tai ottamaan tuon sisemmän linjan jo hyvissä ajoin ennen kuin mennään tuonne ensimmäiseen mutkaan. Ja Sauberilla luonnollisesti odotetaan Kimiä sisään, täällä on etusiipi.